autioauto tilaa ja tekos kuljettaa. Maria on tilannut nämä eilen illalla varmaan 4 aikaan, tai siis niinku tiistaina illalla 4 aikaa, ja nyt on keskiviikko ja ne oli aamulla 9 täällä perille. Oltiin siellä Nivalassa ajaamassa, niin Marialta vietiin nuo penkit melkein käsistä. Niin täällä on vaan tämmöset ihan tavalliset katumalliin. Menikin. Pörisen nyt. Tyyt tyyt. Eikö kuulu tyyttiä? Ei kuulu. Korvaläpälliset. Niin, penkki puuttuu. Joo, ei oo. Ei oo penkkiä, mutta... Eikö me koeajan tuo uusi? Ei oo hyvä. Jaa. Tuu sä tänne kiistä? Anna ei muuri poika. Noin potkia istu. Päh. Istu. Päh. Täällä nämä harrastehommat jatkuu. Tuli semmonen probleema, kun tässä on ollut tämmöset Sparkon sprinttipenkit. Ja nyt sitten mä hommasin Sparkon sirkuitpenkit, koska mä nyt vaan päätin, että ne on pakko saada nuo läpäälliset penkit, koska kyllä se vähän tuntuu siellä, että jos pää pääsee näin heiluun, niin se ei tarvitse käytäkö siihen kiveen, ojan penkkaan, puuhun ja se tulee se sivuttaisliike. Niin se hanssi ei täysin sitä niin kuin suojaa, että se suojaa enempi tätä eteen taakse liikettä. Niin vähän semmoinen pikku peleko persissä koko ajan, niin mä totesin, että kyllä mä niin kuin nyt investoin noihin läppäpenkkeihin. Plus sitten mä sain myytyä nuo vanhat penkit, vaikka eihän ne ole ollutko vähän reilu vuoje, mutta ei montaa kissaa, että mitä nyt ajanut. Muutaman talvikesää ja muutaman kesäkisää ja nyt tuli sprintti. Eipä paljon uutta häpiä. Niin oli tuo puhuja tosiaan vähän haasteellinen nyt sitten, mutta löytyi Raseen osalta Nivalasta tuommoiset rauat. Ja siihen rautaan laitetaan nyt sitten nuo kiinnikkeet. Ja tuossa on noita reikiä nyt vaikka mille, samaa mikkä kiinnikkeet ja samaa mikkä penkit tai sama mikä auto on. Itse asiassa ne on Pemarin kiskoihin, passaa tai noihin kiinnikkeihin, mutta joo, niin. Ja sitten nyt samalla saadaan myös, meillä ei ole ollut poikittaistukia tuolla penkin alla, eli on ollut näitä tapauksia, että just jos osuu johonkin puuhun tai muuta, niin sitten on mennyt se penkki läjää ja sitten on saattanut ihan vähän lantiopuristukseen, niin nyt kun tulee nuo, niin nuo rauat ei pääse antaa periksi ja siinä tulee myös tuki. Tuolla alla on semmoinen tukirauta sitten, niin. Pysyy sekin. Tuosta, tietenkin kysky tuosta. Ei sitä näy, kun se on tommonen. Ota ensin mittaa. Pokkeella on luonnos sen verran tuosta. Kulkee. Tosiaan vanhat penkit oli niin paljon, ne oli 42 senttiä leviät. Ja nuo oli jo niin soukalla, kun ne sai nuo kiinnikkeet. Ja niin nämä uudet penkit, niin ne on sisäleveys oli sentin leviämpi, mutta ulkoleveys oli 2 senttiä kapiampi, niin se vaan jäi niin paljon sitten vajaaksi tuolta, että piti ruveta kehittelemään, no, mutta nyt nämä saa kyllä laitettua melkein mihin vaan, että makee.
Ja mahtuu hyvin tuonne sisälle. No mahtuu ihan hyvin. Miten sitten kypärän kanssa sitten mahtuu tuonne? Mutta varmaan joku sukellustekniikka siihen pitää opetella, että ensin pannee pään tuonne ja varmaan vähän venytelläkin, että puhelin soi. Kattokaa. Elokuun illat alkaa olla aika viileitä. Ja mä sain jo pipon. Ja myös Kirkalla on pipo. Käytiin hakemaan tosiaan nämä raseen osalta. Niin täällä alkaa nyt olemaan valmiina. Näköhän Millille. Millilleen. Tulee muuten tosi hyvä. Kerroks sä? Kerro sä, mä ajan. On torstai. Torstai on toivoa täynnä ja Sami on ollut vähän niinku elokuun töissä, kun toinen on lomalla, niin toinen on töissä. Ja sitten se yllättäen tänään, oliko se tänään ilmoitit, että joo, että sä tuukin kotia, että lomalla ne lähtee jo jatkaa sitten hommia. Vähän niinku ennakkoon ja no mulla oli tänään vielä ilta ihan normaalisti töitä ja sitten Sami rupes puhua, että no saisitko sä perjantaita millään vappaaksi ja mä, että no eihän mä oikein noita vappaita kauhean helposti saa, kun se on sitten aina joku tekee ekstraana ne mun työt omien töiden lisäksi, mutta tuota sitten mä vaan päätin, että no nyt on vähän semmonen tilanne, että en mä hirveästi ole näitä tämmösiä vappaita ottanut, että oon mäkin joustanut, niin nyt sitten muut joustaa. Ja koska siis pointti, miksi mä sitten päätin, että nyt mä oikein tuhulaan tämän vapaapäivän, niin mulla on jo niitä penkkejä ja Parkanon kisa lähestyy, siihen on enää 4 viikkoa aikaa. Ja niin penkkejä ei oikein hirveän hyvin saa tällä hetkellä, tai jos saa, niin ne ei oo sitten semmosia, mikä vastais sitten tarvetta. Pitäisi olla tietyn levyinen kiinnitysjuttu ja tietyn levyinen takapuolen leveys ja niin poispäin. Ja sitten vielä hintakin pitäisi olla kuitenkin sellainen kohtuullinen. Ja sitten Sami sanoi, että no lähdetään käymään RTE Motorsportilla Varkaoissa. Selvä, ei mitään. Lähdetään käymään, ajetaan illalla nyt sinne ja mennään huomenna penkkiostoksille. Ja sitten meillä on siinä toinenkin juttu vielä huomiselle päivälle sitten, tieosa. Haluatko sä siitä kertoa? Niin, en mä tiedä sen näkeen sitten. Kysyttiin vähän tuonne kuvaushommiin, niin käydään vähän kuvaamassa sitten testejä tuona Jyväskylän puppeissa, niin ei oikein nyt tiedä itsekään sitten vielä, että minkälainen siellä on, mutta käydään siellä kahtamassa ja kuvaamassa ja mahdollisesti vielä kyytiä ottamassa. Joo, pakattiin ajovarusteet varalta mukaan, kun sitä ja sitten mä ajattelin, että pitää mun melkein haalarin kanssa mahtua siihen penkkiin, niin nykään se ajohaalarin päälle, niin sittenhän se tietää. Joo. Kello on nyt alkaa olla ilta 9, että se taas tulee tämmönen iltalähtö ja yötä myöten. Ja RTE:lle ollaan sovittu, että 8 aikaa aamulla oltaisiin siellä. Ja en tiedä, onko siellä kesähessu töissä sitten, että siellä on Esa-Pekka Lappi siellä pitäisi olla, mutta eihän sitten häällä ja sitä tiedä, missä se menee sitten, mutta käydään nyt kattoo sitten. Että mä kyllä mennyt kaupat saa ja tehtävä joku muun kanssakin, että mahdollisesti, jos ne on nyt on penkkiä. Penkin tilanne on kyllä tosiaan, että Italiasta ei saa kangasta, niin siinä on vissiin se suuri ongelma, että penkit on aika vähän näillä firmoilla nyt sitten. Että mutta siellä on RTE:llä pitäisi olla, pääsee koe istumaan niitä, niin käydään ainakin katsomassa. Joo, tosiaan se, että pääsee ihan oikeasti istumaan siihen penkkiä kokeilemaan, niin kyllähän se on jo eteenpäin sekin. Ruvetaan ihan ja sitten kun noissa mittataulukoissakin näkyy olevan vähän, että riippuu vähän valmistajasta tai
myyjästä tai mistä kohtaa on vaikka mitattu, niin tuota, ei ole niin sanottua aina se. Ei jos näitä sinne päinkään sitten. Että vähän tuo nettitilaaminen on aina. Tai itse asiassa mä oon aina vastustanut muutenkin housujen tilausta ja puseron tilausta, kun niitä sitten palautellaan Anttilaan takaisin ja Hokkamalliin. Aina. Ei enää ole Anttilaa, eikä toi ole Hokkamalliakaan. Mutta no, joo, idea. No Dressmanni. Mutta joo. No kyllähän se silloin, se on vaan tärkeää, että se ei saa kantaa tähän penkin alalla, että se kiristyy se valtia. Siinä on silloin tyhjyjä. Se nostaa sitä vähän ylöspäin. Joo, mutta aika vähän. Niin, mutta tuota, kuitenkin, että se ei saa jäädä kantamaan, se on tosi tärkeää. Eli kunneltiin sitä. Se ei ole ihan ideaali, jos olisi pedalboksi, niin sitten olisi se pedalit ja mä pääsisin niinku kauemmaksi siitä. Kyllä. Sekin on vähän. Onko, niin, kokeilepa omppia. Mitä erinäisiä? Ne on oikeastaan kaikki eri malleja. Tuo on semmoinen sinällään, mikä aina tulee mieleen. Tämä on vähän sinällään semmoinen penkki, kun tämä on ehkä kapein tästä päätueltaan. Tämä just mitataan kaikkien. Se on semmoinen penkki, mitä paljon ehkä sen takia myydään. Kun... Niin, että se mahtuu sitten. Niin, se on siitä aika kapea penkki. Ja muutenkin ihan semmoinen... Ehkä vähän väliä. Oliko teillä joku nyt siis se leveysmitta? Tuota joo. Eli siinä tuota, me että joo, jos sulla on mitta, niin... Joo, mä voisin katsoa tuosta mitan, niin tuolta katsotaan. Okei, niin, että vähän tuommoista, sulla oli tällä nyt tilaa, siellä on tosiaan nuo penkkiosasto, ja on... Nesteosasto, sanotaanko vaikka niin, tarvikeosasto. Sitten on vyötä ja rattia ja penkinrautaa ja sulla oli siellä, oliko joo, siellä huoltopuoli? Tuossa on huolto, sammutushuolto on tuossa, sammutusjärjestelmät, huolletaan, sparkot, lifelineit, muut ja se auto on siellä. Joo, sitten sulla oli täällä sitten on tietysti vaatetusosasto. Dressmanni. Oi, mulla on vielä täällä pukuja kokeilematta. No niin, vielä värivaihto sitten. Joo. Sitten on ajohanskoja, kenkiä. Ja. No sitten tuota tekniikkapuolta tietysti jonkun verran tossa. Ja tää on vaan tietysti myymällä vaan. Joo. Varasto on sitten täällä. Ympäriinsä, joo. Ja teillä oli kumhorenkaita. Joo, kumhorenkaita. Tai siis, joo, mutta ollut nyt ainakin. Kyllä, taitaa olla suurin piirtein 2000 kappaletta aina varastossa. Joo. Täällä on sitten parvot täynnä penkkiä ja joo. Sen semmoista. Niin, että ei niin ihan, että ei joo. Aina tarvii joka asiaa ruveta tilaa. Ei, kyllä se siihen on pyritty, että sitä olisi sitten toimitella suoraan. Tietysti aina ei voi kaikkea olla, mutta... Kyllä. Siinä on vanteita, Pemarin vanteita, ETL-35 ja ETL-25. No joo, se on myös semmoinen juttu, että niitä... Aina varastossa ja pitää. R-toisen Skodan vannetta paljon. Mikäs perä, onko tuonne jäänyt tuommoinen Pemarin? Oi, tuolla... Nyt on heti sen näköinen osa, että ei ole myynnissä. Onko sinne kitkalukku? Joo. Siihenkin on, mutta tuota... Niin, se on se. 2.5 ja 3.5 myyä. Mutta tota 2.5:llä se on sitten se uusi piikkipyörä, missä kyllä saattaa vähän lokaria viiä siitä. Joo, no se on vähän se ja sitten kun Starletit on mennyt kapialla rajan välillä eilen ja sitten lähdet vähän leviämällä Pemarilla, niin kyllä se on se ET40kin ollut sitten jo, se on jo paljon lähempänä. Kyllä. Mutta tämän nyt sitten on se taas tosiaan se leveys siihen renkaaseen, piikkirenkaaseenkin. Se taitaa olla 40. E36 taitaa olla jotain 45 ja 43. Kyllä. Sehän olisi niin kuin varmaan ihan tosi hyvä, mutta ei se, tuota, se ei oikein minkään jarrun kanssa mahu sitten. Joo, se on vähän, se tulee sitten aina sekin. Kyllä, mutta semmoista RTE Motorsportilla ja täällä Varkauessa ja kaikkia kyllä löytyy hyllystä. Kyllä mä jo ihailin jarrupalat alkaa loppuun ja kaikki, että, mutta tuota, me tehdään niitä, mitä meillä oli
asialista. Mikä meillä oli asialistalla, niin meillä oli tosiaan penkit ja vyöt. Niin vyöt on siinä. Ja penkit otetaan matkaa ensi viikolla. Jos nyt ei enää vielä viime sekunnilla muutu, niin tuommoinen ompin penkki otetaan sitten. Niin otetaan ne sitten, tulee ensi viikolla. Niin. Joo, oli vähän valinnan vaikeus, että kumpi. Että tämä BPS Racingin tämmöinen penkki. Aika liki sama kuin tuo ompi, että pikkusen tämä ehkä on eri. Joo, se on muotoinen, vähän massiivisempi, mutta ei, mä en tiedä mihin se haittaa. Eikä se mihinkään haittaa. Mutta että jos eroja pitää etsiä. Ja sitten tosi semmoinen istuva ja jämäkkä oloinen penkki. Joo, ja nuo sivutyynyt oli aika hyvät. Että joo, no, joudutaanko vielä ruveta miettimään? Niin, täällä pystyy säätämään niin tukia. Kyllä. Joo, ei mitään, me ruvetaan loppukaupan käyntiin tässä. Ja niin. No niin, nyt ajetta, nyt on hyvä fiilis. Nyt vihdoinkin penkkiasia ratkes. Ja siis oli kaksi ihan maaliviivoille asti, että piti kahvia juoda ja miettiä, että no kumpi vai kampi. Ja se oli se PPS ja sitten oli OMP:n se keskimalli. Niin tuota, aivan tosi niin kuin tasaveikkaset, että hyvin pieniä juttuja siinä. Ja yritettiin miettiä, että mikä se nyt on viisainta ja mikä on parasta. Ja no, otetaanko tuo vai tuo. Ja hinnassa pikku ero. Sitten molemmat istu tosi hyvin ja muuta, mutta niin pieni hinnassa ero, että sitä nyt ei tarvinnut miettiä kyllä siinä mielessä, mutta kyllä niin kuin asiantuntija on asiantuntija. Että kyllä mä sanon, että niin, kyllä niin kuin, joo, näin kun niin kuin on netissä vertailun näitä ja ollut mukaan selannut paljon ja mukaan tietävinä asioista ja tulin tänne, niin en mä tiennyt mitään noista. Joo, ja sitten niin kuin tuossa oli puhetta, että ne mitat, mitä on mitattu, niin toinen merkki mitataan eri kohdasta ja toinen, että ei ne passa. Että jos ei niin kuin oikeasti, mitään luottua. Niin, jos oikeasti niin kuin hyvää penkkiä, niin kyllä se kyllä kannattaa. Kokeilemalla. Niin. Ihan niin kuin kengäosto. Että jos sä netistä tilaat ja se tulee kotiin, vaikka sä tilaat 3 kokua sitä ja rupeat kokeilemaan, niin ei se silti toimi se kenkä, vaikka se on näyttänyt kuin hyvältä ja vaikka sitä on 5 ihmistä kehunut. Se pitää olla se sulle se juttu. Joo. Niin, ja tuo ompin penkki oli heti semmoinen, kun mä eka kerralla istuin, kun mä kiersin kierrokseen siinä ja kokeilin kaikki, niin se oli niin kuin kaikista omimman tuntunut ja sillä perusteella mä valittiin sen, koska se oli vaan niin kuin sen oloinen, niin kuin olisi omaan penkkiin istunut. Joo, kyllä. Kyllä näin mennään ja mitä muutakin tuli sinne. Niin kuin siis joo, se just, että se voi se korkeus ikään kuin meilläkin vaihtelee se lämpituus ihmisillä ja muuta, että niin penkeissä vaihtuu se, että vyö pitää tulla niin, että kun siinä on hanssi, niin se tulee niin kuin just eikä melkein, että se ei jää yhtään kantamaan. Ja niin, että se vyö niin kuin niin ottaa täältä sinustakin niin eikä penkistä kiinni. Niin, ja se painaa minut penkkiin eikä niin vaan penkkiä. Niin kuin, joo. Ja kyllä. Se, sitten ajoasento näin, että ottaako hartiat kiinni johonkin sinne, että joo, jos nukkut kokeili näin, niin sitä hoksaa ajatella, että sä oot ajoasennossa näin sitten. Niin, tai polovekoukussa, niin silloinhan sulla pitäisi olla polokimet lähellä ja kaikki. Niin, että penkeissä on eri syvyyksiä. Ja kyllä tässä niin kuin vinkki on semmoinen, että kyllä kannattaa, jos enempi tai vähempi ajia. Mm. Ja tai kisa, vaikka niin kuin miettävässä. Niin, kisaa hommaa, niin kyllä kannattaa käydä penkki kokeilemaan, että kyllä niin se niin kuin paras on. Ja ylipäätään se, tai sama mitään muutakin, vaikka se on se penkki yksistään, vaan täällä on kaikkia muutakin, kun on kaikki hyllysä. Täällä on varastot, täällä on niin kuin hyllysä melkein mitä sä. Niin, mitä ei tarvi, niin sitä niin. Tai mitenpä se sanotaan. Niin. No, kaikki mitä ihminen voi tarvita niin kuin ralliin tai motorsportin puolella. Niin löytyy valmiiksi. Löytyy hyvästi, joo. Pystyy vähän hypistelemään. Ratteja oli siis merkkejä, kokoja, malleja. Joo, pöitä oli. Ja ajovaatteita, renkaita, kenkiä nyt sitten, kun oli äsken puhe kengistä, niitä löytyy niin kokeilla asti. Ja että kannattaa ihan vasite ajaa ja käydä kyllä kahtoa. Että niin on. Tai vaikka pirahuttaa ja soittaakin ensin, mutta kyllä niin kuin parasta paikan päällä. Niin sitä rallistakin sanotaan, parasta paikan päällä. Ei mitään, nyt me jatketaan seuraavaan kohteeseen. Jatketaan videota sitten siellä. Joo. Nyt. No niin, nyt lähti. Käytiin Vaajakoskella tuossa äkkiä välillä syömässä ja nyt me ollaan siirrytty tänne Kukkulalle korkealle. Niin, tämä on Korpilahden aluetta. Täältä löytyy tämmönen laite. Joo, täällä
Herrasen Toni on testaamassa R2:sta Fiestaa ja iskaritestipäivä. Oliko se iskaritestipäivä tänään? Niin. Iskaritestiä ja nyt lentää ötökkä tuo. Niin, ollaan täällä nyt ja katsotaan mitä tapahtuu. Käydään tuolla vähän 4 kilsaan tuo EK tai suljettu pätkä ja käydään siellä vähän kuvaamassa. Ja... Joo, katsotaan miten se hyppää. Niin, Toni-antaja antaa lennättää. Eli yhtään minuutti sitten tultiin tänne. Joo. Ei ole sen kummempaa. Että vähän niin kuin kahtella, että mitä täällä tapahtuu. Tonia kannattaa sitten seurata sinä. Mennään isua kouvaa ja SM-sarjaa ajetaan ja näin poispäin. Joo. Markus Grönholmin hautamosa on kaveri. Semmosta, että... Mutta vähän semmoset alkupuheet tässä, niin... Joo, tässä on vähän vielä hämmennystä ilmassa. Niin, mekään ei oikein vielä tiedä, mutta... Niin, katsotaan. Mutta katsotaan mitä tuleman pitää. No, näin Pemaaria kutoskonneen miehenä. Nyt tuleeko Toni itse sanomaan? Mä en näkö täällä kuin 3 pyttyä, että onko ne loput tuolla takaa? Ei joku puolet jäljellä. Niin, ei joku puolet jäljellä, mutta... Ei silti. Niistä on saatu kyllä, kuitenkin riittävästi. Kyllä, mutta siinä on niinku näkee, että mihin on vaan tekniikka muuttunut jonkun. Kehitys. Tältä tonnisesta koneesta otetaan. Ja se on niinku... Se on niinku... Yli 800 heppaa litrasta. Niin. Niin paljonko? 200? 10-220. Niin. Kyllä, litranen kone. Ja... No nyt jos vertaa vaikka Pemaariin, että meillä on 2,5, ja siinä on 210 ja pittiä puolet, niin kyllä se on vaan... Ja yleensäkin turbohomma, niin kyllä se on vähän... No, joskus on turpottanut, niin kyllähän sen tietää, että turbovoima on aina eri voimaa. Että... Se on täys kisave. Olisiko lämmittelyä ensin? On. Siimeksessä. Me lähdettiin tänne luontoon rauhoittumaan ja rentoutumaan ja näin perjantaipäivän kunniaksi, niin täällä on ihmiseen hyvää ollut. Töitäkin voisi tehdä. Niin, olisi voinut töissäkin olla, mutta ei mitään. Se on paljon kivempi lähteä tänne mehtoon. Joo. Täällä ollaan metsässä ja taas kuuluu Fiestaa ääni. Että... Toni Herranen Sports. Niin. Treena. Toni tulee nyt sieltä. Ääni ainakin kuuluu. Ääni kuuluu. Ei sitä päällisinpäin näy, että onko hyvät vaan huonot iskarit. Nyt ainakin loikkasi paljon pitemmälle tuonne päin. Kyllä se muuttuu, ne äsken oli vähän taukoa, niin kyllä ne varmaan jotakin säätöjä teki sinne. Niin joo, en tiedä. Taas oli erilainen, että se on hyvä tuonne hyppy, niin vähän niin kuin molempiin suuntiin, mutta toisinpäin ehkä vähän... Loikkaa paremmin vielä. Niin joo, se mitä nyt kelekaa, joista itsekin muistan, niin iskarin säätö, niin se tekee, toimii myös toisenkin päin, että se tekee, niin kuin pituulle voi tehdä niin kuin pituutta, mutta sitten vaikka se tekee pituutta, niin alastulo ja sitten, että se hyppää suorassa, niin se voi olla niin kuin parempi. Niin. Koska se, että se ei hyppää välttämättä juuri mitään. Niin, että kumpi parempi, pehmiästi loikka vai niin sitten onko se kovaa vai pehmiä vai minkälainen. Niin. Ja niin kuin nytkin saattaa loikata, mutta sitten se tulee niin nätisti alas, että se niin on kyllä... Kissa. Niin, se on näissä nykyiskareissa kyllä niin kuin
Joo, ja tuossa on nuo muutamat veijot, että tuonne päin justiin, niin ei se niin kuin hirveän paljon, mutta en tiedä säätikö. Niin. Mitään, tai tuliko lujempaa, mutta ei se tarvitse tulla, kun 5 kilsaa lujempaa, niin silloin jo hypätään 5 metriä pitemmälle. Se on semmoinen. Mielenkiintoista. Niin, ihan hauska. Jatketaan seuraamista. Joo. Otetaan videokuvaa sitten, kun sä otat selfiet. Joo, tuossa kävi silleen, että Toni mennessä, joo, hän voisi antaa kyytiä vähän tuossa testipätkällä. Sitten mä luulin, Samilla tuli hirviä kiiret pyörän kanssa. Se meni, paineli tuolla noin takaisin tänne. Mä ajattelin, no se on täällä jo haalarit palamina, kun mä tuun vihoviimen perästä. Niin mitään hullua. Mä nakki napsahti taas mulle. Saatko sä vielä hörpää? Sitten tästä pitää ottaa joku ruokkasarehepykki. Toni laittanut vielä sinne joku se kohdun. Tää on jotakin ponssijuoma. Tää on aika hyvä. Joo. Mutta joo, mä käyn vähän kokeillaan. Käydäänkö Tonia vähän haastattelua? Tonilta sen verran. Te ootte nyt saanut vähän ajettua testiä iskarihommaan, mihin nyt on niin kuin päättynyt hyvin vissiin. Joo, löydettiin kyllä, niin kuin, meillä oli kaksi erilaista alustaa ja molempi löydettiin kyllä hyvät setupia. Kehitys tuli niin siitä, kun tänne tultiin, niin sehän on hyvä päivä sinulle. Niin, muuttui jo. No, joskus pitemmässä ajassa ja nyt voi sanoa, että no, on tällä jo varmaan 4 tuntia. niin suhteellisen opi, että voi sinä mennä tänne 4 päivääkin. Kyllä, mutta hyvä setup löydettiin. Niin. Joo. Hyvä lähti. Ja kyllä se niin kuin jotakin, mitä mä en osasin tulla seurata, niin joku hyppy meni, oli peräpää ylempänä, alempana, mutta kun eihän sitä nyt tiedä, että oliko justiin sama nopeus. Mutta niin, sehän vaihtelee kyllä. Niin, mutta että kuitenkin, että kyllä niin ehkä noin, kun tiesi kahtua, niin jotakin huomasi. Näytti hyvältä. Niin, niin kyllä. Kyllä näytti hyvältä. No, niin. Ei mitään, menkääkään kokeilemaan. Joo. Sitten on kirjas ja mä hukkaan tähän peikkoon. Mahut. Kyllä on niin vähän turhaa tuo puhelin. No paino vielä ainakin siksi aikaa, että saat patolevihti, että sinnehän se jää kuitenkin. Eiku siinä olikin tuommoinen systeemi. Kahto nyt, meillekin tämmöset. Joo, kahdas aika hyvä. Tingeltangel. No kun ne on aina hukassa. Se on ihan sama fiiliskö lentokoneessa, kun pitkästä aikaa menee lentään, niin. Plus, että mä en kyllä näe täältä mitään, mutta ei tarvi nähdä. Niin, ei varmaan tarvi nähdä. Onko täällä jotakin? Täkään tuo panna kiinni. Ei ole
varmaan jalakoki on jotakin, en mä tiedä mitä siellä on. Kummankaan jalakoki ei menisi. Pistokö nyt ei passaa, mutta ei, nämä on. No niinkö ne oikein Hanssin päin? Meni joo. Ylityksiä. Joo! Oota, kun mulle palaa tunto käsiin. Ai, onks sä niin kovasti? Oh. Joo. Ai, kauhean. Onko vähän erikö pemaan? Ai, mut siis se tavallaan ei mua pelottanut missään vaiheessa, se iskee niin, tai imee siihen tiehen siis niin kivasti. Joo. Ja tota niin, niin siis ne hypyt ja kaikki, ja se menee kurviin ja muuta. Joo. Se on vaan niinku, tavallaan se on tosi niinku taidetta. Joo. Niinku musiikkia, se menee vaan niinku näin. Joo. Mutta joo. Kiitos kokemuksesta. Aika. Kyllä sä tohtisit mennä. Tohtisko pysyt pystössä edes? Nonni. Ei mitään. Poniherronen tarjos vähän kyytiä ja muutenkin näkemystä. Ja itse asiassa tuli tietoa mullekin tuossa sillä aikaa kun ne kävi tuolla, niin ihan iskareita, kuinka paljon muuttuu auto, kun laitetaan 3 mm vaikka iskarin korkeutta tai ajokorkeutta tai tolopan korkeutta ja näin poispäin, niin se voi muuttua niin paljon, että vaikuttaa, että siellä on hyvä päivä tuli herraselle ja niin se pitää tullakin. Ja hyvä keli, ei mitään. Tää ajopukuja. Ja kaikki mä oon saanut niinku nuo, mitä on tiimitäkkiä ajopukuja, niin on kaikki semmosia henkkoja. Mä niitä paljon. Ei oo ostettu paljon kautta. Ei oo. Ainoa mitä on ostanut, niin nopean osmalle. No joo, mulla on tässä makkaraa ja mulla on kamera käynnissä. Saanko mä vähän haastatella, kun me lähden tehdään semmoista aina. Niin. Sulla on tosiaan, mä en kiertänyt kameran kanssa yhtään, mutta sulla on täällä tämmönen rallimuseo. Joo. Ja kun täällä Jyväskylän alueella kun ollaan, niin se on vähän hurahtanut kanssa rallitietä. Niin, tuossa on tuo mökkitie ja Leustun pätkä vanha, mitä on ajettu vuosikymmenet. Mä katsoin, että sinne luki, että Leustu ja muuta, että nyt kuulostaa semmonen. Joo. Sulla on, sä oot tästä
iänpäivää tieten täällä kerännyt näitä tavaroita tai? No mä en ole kerännyt kuin parikymmentä vuotta, että mä 2008 muutettiin Hyvinkäältä tänne vaimoon, okay. Täällä Korpelähdet kotossa, ja tää on niin vaimon kotipaikka, niin, tää, mikä niin. Meillä on kesäpaikkana. Okay. Talve asutaan Jämsässä. Joo, justiinsa. Kesä asutaan tässä. Aivan, joo. Mutta nämä on lahajoitettuna sulle ja joo. Osa ostettunakin varmaan jo. No pienosmallit on semmoiset, mitä on joutunut ostamaan, mutta muut on sitten, mitä on tarvittu. Niin saanut. Kansiot, mitä on, niin niissä on kaikki, edelleen kerään kaikki lehtileikkeet, mitä tulee vastaan. Joo, kaikkia. Niin, no siinä on Rovanperää nyt sitten tietenkin ehkä tuoreimpana. Niin, niin täällä on viimeisenä, niin kaikki tälleen kerään leikkaa lehdistä ja panen ne aanerospaperille ja muovitaskuihia kanssa. Joo, siellä ne säilyy sitten. Joo. Kyllä. Ja kaikista, mitä on, niin kuin jokaisen hyllyllä on ollut kansioita, niin ja kaikki on saman tyyli. Kyllä, aivan. Joo, Kalle nyt siinä, sillä ehkä eniten tulee nyt taas tuota lehtijuttua. Niin. Mutta hyvä, niin. Kyllä. Joo, Grönholmit ja Tommi Mäkiset. Ja tämän, kun mä tein tämän viime syksyn, sain tämän viimeisen laajennuksen valmiiksi, niin mä laitoin tänne niin kuin rallin periaatteessa maailmanmestarit. Okei. Okay. Alkaa niin kuin Salonen, sitten on Vatanen ja Aleninkin mä lasken siihen. No Alenihan, joo, no, kyllä Kankkunen se periaatteessa ja voit. Mikkola, Mäkinen. Grönholmi, sitten Kallelle viimeinen hylly sinne varoitin. Joo, se on varalta Kalle niin. Hylly, kyllä. Ja kyllä me sitten ensi vuonna jo mestari tehdään. Niin. Niin, niin. Mistä kautta, niin kuin, mitenkäs ne nyt sitten, saatko niin laitettua jollekin viestiä, että sulla on tämmöinen ja että onko mitään lahjoitettavaa vai tietääkö jo? No kun periaatteessa mä oon nyt parikymmentä vuotta ollut tekemässä Jyväskylän Suurajoja. Joo. Korpelahen UAN kautta. Joo. Ja sitten tota, niin viimeiset 10 vuotta mä olen lähettämässä meidän pätkillä. Joo. Ja tutustumispäivinä mä olen täyttämässä aikakortteja niille. Joo. Mä olen siellä ne oppinut vaan kaikki tuntemaan. Kyllä, joo. Aina sanonut ja aina antanut vähän jotain mainosta. Joo, just näin, kyllä. Et paljon on saanut niin kuin silleen, että ovat tuoneet tutustumispäivällä. Joo. Antaneet mulle siinä enemmän silloin aikaa. Ja aivan, kyllä. Joo. Joo. Mä en oikein, mä oon vähän hämmentynyt, mä en osaa edes kysyä mitään. Vaikka yleisin kommentti on, kun ensimmäistä kertaa tulee, että ei millään päältäpäin uskoisi, että mitä on sisällä. Joo, vaan ehkä saa ollakin joskus niin, näin päin, että tuota, niin, ei ole niin ehkä esillä tuonne ulospäin. Se tein, kun sä tein tämän laajennuksen tähän, niin tein tietoisesti tuon katon noin. Joo. Että kun mulla oli hirveän määrän noita julisteita tuolla pahvirullalla, joo. Kukaan ei nähnyt, niin mä ajattelin, että mä saan ne sinne katsoa. Kyllä, sielläpä ne on esille. Joo. Joo, tapetoitu. Häkkisestä niin kuin koko mun tarina on alkanut. Silloin 98, niin 2 vuotta keräsin vain Häkkiseen liittyvää. Okei. Okay, sen takia, että Mikan julisteet on näin jumalattoman paljon. Joo. Siihen aikaan tehtiin vielä julisteet. Niin, joo, ei niitä tehdä. Joo, ei. Ja tässä siis joutuu oikein niin kuin tilaamalla tai tekemällä teetä tätä. Ennenhän sitä nyt saatiin ja siinä kaikilla oli julisteet ja nimmarit alle. Ja sinällään harmi. Nykyään on melkein timmellä, että niillä on yksi kortti. Niin, niinpä. Niin, eikä kaikilla sitä. Eikä sitä. Että. Ja esille myönnä me ollaan kanssa. Ajetaan mekin rallia ja noin harrasteporukalla. Meillä on 2 autoa ja näin poispäin. Mutta tuota, ei meilläkään. No mulla voi olla asuntautussa jotakin korttia, että periaatteessa voisi antaa vähän. Joo, joo, joo. Niin, mutta se liittyy sitten, mä kerron kohta sen tarinaa erikseen, että mikä on sen homman nimi. Mutta tuollaisia meillä kaikkea, niin kuin tuo Hirvijärven Lassi toi just tuommoisen taulun, kato mikä joo. On tuossa, se on Saarenpään ja sen kanssa kuovat ajaneet. Kyllä, tuossa, joo, Audin muistaa. Piirrostaulun anto Lasse, sanoi vaan justiin toi tuommoisen hienon niin piirrostaulun. Joo, Esso Ultroni, Audi ja niin kuin roikkuvat ulkona, kun on etupäästä vissiin kummisökö. Joo, niinhän se. Joo, Lassen kanssa oltiin tuossa nyt muu viikko sitten, oltiin tekemisiä tuolla. Että se on kans. Sillä miehellä on vähän kisoja alla. Joo, tuolla on Lassen kypärä, on se tuo kypärä, on tuo ylhäällä. Okei. Okay. Tuo toiseksi viimeinen tuo tusamppi. Joo, niin onko sillä oli. Joo, se ei ole aivan hirveän vanhakaan lopea. Tai no joo, onhan sen Samppi, joo, mutta kuitenkin, että Samppi on ihan sillä oli. Silloin toissa vuonna, kun se ajoi vetomiehessä Jyväskylä ajoi, toi tutustumispäivänä tuon poron talia. Joo. Nyt sitä, kun se kävi täällä, niin se toi siihen kuuluvat sarvet. Niin joo, sarvet on sinne jää, kyllä.
Joo. Käydäänkö tällä toisella päin vielä sitten? Joo, niin, niin. Ollut vähän erilaiset jo palautettu. Joo, sitten tullaan. Niin. Onko tämä niin kuin vanhempi puoli, uudempi puoli? No tämä on niin 5 vuotta sitten tehty laajennus. Joo. Ja toi on vuosi sitten tehty. Okei, okay, joo. Ja tuolla on alkuperäinen. Okei, okay, joo. Joo, tämä on vähän... Oli monta eri... Laajentunut ja laajentunut. Joo, mä just sanoin, että kun on, niin kuin, on nämä nuoret kuskit ja sitten, että ei ole sillä, että no, ennen vanhaa hyvään aikaa on näkisit ja muut, vaan täällä on ihan justi oli röykkiöt ja nämä kaikki. Kaikki, joo. Että sehän se on hankaluutta ollut, kun mä noita lehtileikkeet kerään justiin. Joo. Niin, että kuka on tulossa tai ei ole tulossa. Joo. Niin, vähän niin. Pitäisi ennakoida, että saisi sieltä alusta sitten aina. Totta, niin. Joo, koska niitä joo. On vähän... Joo. Kyllä. Joo, ja sitten kuitenkin on niin kuin täällä vähän vanhempaakin osastoa, että on niin kuin kaikki. Mutta huvitti vaan, kun näissä kuvissa on vähän nuoren näköisiä nämä. Mäkin sen Tommikin, niin se on. Joo. Joo, just oli, että ne on julisteet on katossa. Joo, edelleen kaikki. Jokaisen kohdalla on kansiot, niin siellä on lehtileikkeitä kerään edelleen. Edelleen kerään kaikki. Mutta no nyt lehtileikkeistä, niin nyt sitten Herrasen Tonia, niin sä joivut nyt niitä lehtileikkeitä sitten kerran. Joo, pakko heti, jos vaan niin, se tietää, että se mainita. Toi... Niin. Ja nyt just... se toi jo tavaraa mulle, paira ja pipon, niin joo. Nyt täytyy, täällä on yksi, pari, kolme tyhjää hyllyä, kyllä. Täytyy vaan tehdä Tonille oma hylly. Kyllä, sillä joutuu, niin, se tulee taas se laajennus. Taas tulee laajennus eteen. Ajoin Iivarin Juvalle, tein tuonne hyllyn. Joo, niin mä katsoin joo. Aleksille, oli röyhki Aleksille. Oli. Kyllä. Joona Iivari. Joo. On kyllä. Enkelin kattomassa, kun sai aika rauhallisen Jooni. Joo. Ja ne kyllä ja me ollaan nyt Toni sulle jo hommattu, että sulle tulee lehtileikekansio ja hylly pitää tehdä ja näin poispäin. Tiesitkö sä itse sitä? En nyt tiedä. Joo. Kato, se on. Silloin kun tänne tulee kansio, niin silloin pitää olla tulevaisuuden tähtinen. Kyllä. Ei muuta vaan. Niin. Ei mitään. Nyt pitää ruveta itsekin vähän ihmettelemaan. Aina menee kameran kanssa vähän sinne.